Ja tervetuloa tänne Helsingin agility-urheilijoiden perinteisiin vappukisoihin, jotka järjestetään tällä kertaa Purina-areenalle. Ja ihalaisista ensimmäisenä radalle lähdössä Jenni ja Dingo. Ja katsotaanpa nyt tämän heidän suorituksensa tästä. Eli miten tuossa tuo rata lähtee, sinne hieman valmistaudutaan tavallisen tapaan. Ja sitten sen jälkeen niin käydään tämän radan aidan toiselle puolelle. Ja tämä ratahan alkaa niin, että siinä on ensin aita ja sen jälkeen heti kepit, ja siitä lähdetään ja ensimmäisen keppiväliin. Ja ai, siinä tulee heti ensimmäisellä keppivälillä kielto, mutta siitä lähdetään sitten menemään nätisti. Ja noin menevät kepit sieltä oikein näppärästi. Sen jälkeen käännetään siitä putkelle, mutta sinne jo Dingo menisi käydä aalla kääntymässä, kuitenkin putki hienosti. Nyt saa sitten mennä aalle, A ylös, A alas, sieltä renkaalle, ja sitten käännetään jälleen parin ajan jälkeen pituudelle. Nyt menee oikein näppärästi ja jälleen putkeen, ja siitä putkelta jatketaan sitten keinulle, ja hyvin varovaisiin tapaan sieltä keinu hyvin. Hienosti kontakti varmistaa, sitten tehdään jälleen tuollainen 180 asteen käännös ja kolmen aiden kautta puomille. Hyvin menee puomin kontaktit ja aika rauhallisen tahtiin sieltä mennään. Ja noin alas tulokontaktit erinomainen. Jälleen käännetään sieltä parin aiden kautta putkelle. Ja putki noin. Ja sitten vielä yksi aita. Ja näin hienosti ollaan maalissa. Ja Jennille tänään 5 virhettä radalta ja 10 sija 2 sekuntia alla. Ja niin kuin teillä oli nyt oikein hieno rata tuossa. Mitä sä kommentoisit teidän suoritusta? No sanotaan näin, että ei oltu ehkä ihan valmistautunut olemaan näin alussa. Että ehkä se oli hyvä, kun oikein tuli jännittää. Mä tiesin heti, että toi kepeätä putkeen on paha, koska Dingo karkaa aalla noin 7 kertaa radalla yleensä. Kattelin, että teillä oli vähän varovaisuutta olemassa. Ei ollut ihan täysin vauhtia. Ihan täyttä haittaa. Ei uskallattu sitten vaan väärällä radalla. Yritetään vaan mahdollisimman hyvää tulosta, kun niitä hylkyrataa on. Seuraavaksi sitten siirrytäänkin Edwitch-luokkaan ja sen jälkeen vuorossa on Asmik ja Donna. Ja tähän on ihan sama kuin tuossa aikaisin Jennille ja Dingolla. Ja jälleen huolellinen valmistautuminen, siitä lähdetään sitten meidän kepeille. Erinomaisesti lähtee sitä kepillä aika hyvällä vauhdilla, menee nyt sitten sinne tuonne niitä keppejä. Ja sitten jatketaan putkelle ja ai, nyt tästä tulee hylky sitten. Eli siinä nyt jäi sitten tuo viimeinen keppi pujottelematta ja näin ollen tuomarilla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin antaa sitä hylkäys, mutta rataa jatketaan siitä huomattavasti vauhdikkaasti. Ja siitä aivan keinun päälle ja hieno alastulo. Ja sitten tehdään tämän 180 asteen käännöstyä kolmen aidan kautta ja siitä noustaan puomille. Ja oikein mallikkaasti menee sinne puomi ja taas kentään sitä 80 astetta putkelle. Siinä vähän varsitaan siinä mennään koira päästä selän taakse, mutta hienosti hoituu ja näin tullaan maaliin. Ja valitettavasti tässä nyt tuli tosiaan hylkäys, kun tuo yksi kotiva jäi suorittamatta. Ja siirrytään mini yksi luokkaan, jossa sitten lähtövuoro on Mai Felixson ja Jesse. Ja Jessehän on tunnettu nyt hieman siitä, että saattaa joskus radalla vähän haistella ylimääräisiäkin asioita. Ja niinhän tässä nyt sitten näyttää vähän käymään, että Jesseä kiinnostaa siinä vähän muut asiat kuin aidat, mutta siitä lähtee ensimmäinen ajanväli ja kello käynnistyy ja näin mennään kepeille ja oikein nätisti tämä karkeakarvainen mäyräkoira tekee näitä keppejä. Siitä sitten pitäisi kääntyä putkelle, sinne menisi mennä vähän jalat sekaisin ja aha, no niin, nyt tämä putkelle meneminen onkin sitten vähän vaikeampi laji, eli siinä täytyy vähän katsoa, että meneekö putkelle vai ei, mutta sieltä putkesta päästään sitten ulos aalle, kiivetään A ylös ja erinomaisilla kontakteja alas ja renkaalla ja käydään kääntymässä sitten tuohon pituudelle. Katsotaan, miten menee pituus. Hyvin menee pieneltä mäyräkoiralta pituuskin. Ja taas pääsee putkia. Tällä kertaa tuo putki menee oikein erinomaisesti. Ja sitten aivan keinun päähän. Erinomainen keinun suoritus. Ja sitten kolmen aiden kautta jälleen käännös. Eli mitään erityistä kiirettä tässä nyt mailla ei ole. Mennään puomille. Puomi näyttää oikein hyvältä. Hyvä alastulo myös sieltä. Ja taas kääntään sitä 80 astetta ja mennään putkeen. Ja sitten meni sinne putkeen hyvin ja sieltä putkelta viimeinen aita ja näin ja siinä nyt sitten Mai kaataa vahingossa tuon viimeisen estetolpan. No niin, Mai Felixson, te teette nyt hienon radan tuolla ykkösessä, mutta tulokseksi näette tulevan nyt jotain 11 ja rapia. Millä tavalla kommentoisit tätä? Sillä lailla, että meille tuli yksi kielto ensimmäisestä putkesta ja sitten kun Jesse on kovin pieni kääpiön määräkoira, niin on melko hidas, eli meille tuli yli aika paljon. Niin se ilmeisesti sinne on 6 sekuntia, näin epäyräisten tietojen mukaan, niin 6 sekuntia yli aikaa. Ja
Teillä oli startti pikkasen nihkeän oloinen sillä tavalla, että siinä vähän etsittiin ensimmäistä estettä. Se on kulunut Jesseen luonteeseen tässä viimeisen vuoden aikana, että kentällä on niin hirveän paljon mielenkiintoisia hajuja, että niistä täytyy ensin ottaa selvää, ja se näyttää olevan vähän tuuriteliä toi, että päästäänkö me ylipäätänsä lähtemään vai ei. Aivan. No, tuossa ennen teidän starttia niin vähän juteltiin, niin sä tosiaan epäilit, että tämä menee ihan haistelun puolelle tämä rata, mutta tämähän näytti kuitenkin menevän aika kivasti sen jälkeen, kun päästiin siitä lähdöstä. Joo, sitten kun päästiin lähtemään, niin Jesse oli kyllä ihan juonessa mukana ja teki ihan melko hyvän tulon. Kiitoksia tästä ja paljon onnea. Kiitoksia. Ja koira. Tuolla. Niin on koira. Ja vuoroon tuleekin sitten Heidi Appel ja Riki, ja hän on kilpailut nyt sitten jo kolmosluokassa. Eli rata on nyt kovin erilainen. Siitä tapahtuu hetkinen. Siinä oli aika hyvä yritys kyllä lähteä, mutta heti ensimmäiseltä esteeltä tulee nyt valitettavasti kielto. Mutta se nyt on hieman harmillista, mutta siitä kuitenkin lähdetään sitten suorittamaan sitä rataa varsin reippaasti. Eli nollatulosta tässä nyt ei tule, mutta katsotaan nyt miten hyvä tästä rallasta tulee. Siinä ajaisi, siinä meni se Riki lähtee jo tuonne A:lle. Siinä on aika vaikea A-putkiyhdistelmä. Melkoinen ansa rakennettu tuonne noin. Ja siinä käydään sitten jälleen putkella ja sitten olisi kepit vuorossa ja nyt lähtee erinomaisesti. Riki tekee tuossa keppejä. Ja sitten kepeltä jälleen mennään putkelle. Ja noin, ja sitten tullaan aita ja sieltä keinulle. Ja erinomaisesti hyvin odottaa siinä keinoa. Tulee hieman sivusta pois, mutta ei kuitenkaan ota kontaktivirhettä siitä. Sitten käydään jälleen kääntymässä tuolla alla. Noin, sieltä alas ja sitten pituus ja vielä pikkaisen. Ja ollaan aivan pikapuolimaalissa. Noin, sieltä vielä muuria. Näin hienosti sitten Heidi Aptola ja Riki maalissa. Eli yksi virhe tuolta radalta nyt harmillisesti tuosta ensimmäiseltä esteeltä, mutta muuten erinomaisen hyvä rata. Ja seuraavaksi sitten lähtövuoroon tuleekin Trik ja Tiina Kaskinen, ja siinä tapahtuu startti jo, ja näin on Trik radalla ja tekee erittäin vauhdikkaasti tätä rataa tuossa, niin puomi erinomaisesti sitten rengas, aitaa, toinen aita, ja nyt vähän kysytään, että minne pitäisi mennä, ai. Eli tuosta nyt tulee sitten hylky kyllä, olisi pitänyt mennä putkeen noin, eikä mennyt vieläkään sinne putkelle, mutta ei nyt enää oikein ole tuossa yrittämistäkään sillä tavalla, että hylkyhän siellä on. Vauhti kuitenkin on aika hyvä, mutta nyt tulee näitä virheitä tuolta radalta vähän lisääkin, eli nyt tässä aivan selvästi sitten tehdään tämä rata kilpailunomaisesti loppuun asti, ilman sen mitään sen suurempia paineita. Erinomainen keinu, siellä voi jälleen pari hyppyä, ja sitten saa mennä putkeen. No, aallehan siinä tarkoitus oli mennä, mutta putki oli nyt sitten tällä kertaa kiinnostavan, eli Trikin nyt teki vähän omia ratoja, mutta Trikin teki oikein hienoa rataa tossa. Miltä nyt tuntuu? No, ihan hyvä. Teillä sattui valitettavasti tuossa tällainen hylly tulee, mutta mitä siinä oikeastaan tapahtuu? No, Trikin päätti ottaa ohjat käsiin. Sillä tavalla. Eli se on kuitenkin viimeinen kilpailu, niin haluaisi tehdä kaikki ne esteet, mistä tykkää. Viimeinen kilpailu? Miten niin? No, me ollaan lähdössä, tai minä olen lähdössä pois. Tuleeko nyt pitkäkin kilpailutauko sitten? Puolen vuoden kilpailutauko, koska tehän olette tehneet ihan ensimmäiset SM0-kin tässä kuluneen vuoden aikana, eikö näin? Joo, kyllä. Mistä tällaiset SM0-t tuli? Hyvästä tuurista. Mä oon luullut aina, että kisoissa tehdään hyviä tuloksia, eikä siinä tuurilla paljon. Niin, no tuloksestakin, mutta hyvä tulos tuli tuurista varmasti. No, eipä sitten muuta kuin paljon onnea vaan tästäkin päivästä. No, kiitos. Niin, mä tulen. Ja koira pitää.